Huomenta. Se on 9. päivä marraskuuta. Ollaan aamulenkki, 3,5 kilometriä käytiin kävelylenkillä tuolla rannalla ja sitten vähän tuossa venyttelyä tehty ja näin poispäin. Ja nyt on aamiainen. Sanna loihtinut meille hyvän ja aika terveellisen näköisen aamiaisen. Eli tässä on keitettyä kananmunaa, avokadoa, paprikaa, tomaattia, kurkkuu, kiiviä, appelsiini ja sitten täällä on luonnonjogurttia, missä on sitten pähkinöitä ja marjoja ja sitten vielä mangoa. Ja ettei jäädä ihan ilman protskuu, niin täällä on sitten vielä onhan jogurtissa proteiini ja kananmunassakin, mutta sitten vielä vähän hamonia ja tietenkin cappuccino. Aloitetaan sillä ja sitten sen jälkeen vähän lisäravinteita, kollageenia, triplamagnesiumia, D-vitamiinia, MSM-C:tä, että se saa kaikki varmasti sitten näin. Uusi sarja siis alkaa. Life in Spain, elämää Espanjassa. Tää on ykkösjakso ja tässä jaksossa mennään pikkasen ajasta taaksepäin. Me ollaan oltu nyt täällä 2 viikkoa ja meiltä on paljon kysytty, että näyttäkää miten teidän leiri rakentuu. Niin hypätäänpä nyt ajassa pikkasen taaksepäin ja mennään katsomaan miten tää leiri ja teltan pystytys ja kaikki muu tässä rakentuu tähän meidän uudella omalla paikalla. Ja sitten ihan lopussa mä vielä esittelen, tämän videon lopussa mä esittelen vielä nämä meidän paikat. Hypätään ajassa taaksepäin nyt. Joo, eli nyt alkaa leirin pystytys ja perustukset kuntoon, eli nyt katsotaan, että tämä tie on ylempänä kuin auto ja mihin teltta tulee, niin nyt pitää katsoa, mihin tavallaan vedet sitten ohjataan, jos tulee sateita. Lähtökohtaisestihan tämä aurinkorannikko on pelkkää tällaista aurinkoa, mutta sitten kun ne sateet tulee, niin sitä kanssa sitä vettä tulee. Niin kannattaa nyt jo valmiiksi sitten, niin ei tarvi, sit kun on teltta pystyssä, niin rupeaa ihmettelemään, että mihin ne vedet ohjataan. Mutta joka tapauksessa niin, että tämä on suht tasainen tämä teltan osa ja näin poispäin. Tuosta on vähän kaavita, että ei, koska tuoltakin tulee vedet, niin ei ainakaan tule tänne telttaan. Että jos ne ohjaantuu tuosta auton alta ja menee sitten tonne muualle. Ja sitten tonne vedetään teltan ympäri urat. Semmonen projekti. Tästä lähtee, katsotaan onko mitään mielikuvaa. Miten tää homma hoitaa. Täällä oli oh my god. pumppu. Jep. Täällä on varmaan verhoja. Joo. Täällä on imukuppeja. Sitten itse teltta. Vaikuttaa siltä, että me ollaan näin, että me käännetään tää ympäri, mutta onko tää nyt, tää on... Joo. Mennään näin. Katsotaan. Menikö just väärin päin vai? Käännetään tää eikä tonne. Pääliosa. Ei ole näytöstä. Tää tulee niinku yläjala. Tää. Tää jalat tänne. Se ei oikein riitä. Mikä tää on? Tai siis tää on Eli tää on niinku käytännössä on just sillä väärinpäin. Meidän täytyy saada toi osa. Käännetään tää tästä. Okei, sitten on tää hikinen kohta. Aletaan pumppaamaan.
Tänne ei mene mitään nyt. Ota, pumppaas vähän vielä. Mä voin pumpata kans. Tää oli kiinni. Oli Lukas. Tiputa välillä. Sitten mä tosta sieltä. Onks toi keskihaisen? On. Onko kuumaa hommaa? Mistä se vuotaa? Nyt on joku... Nyt on. Joo, se on rikki. Kyllä se nopeasti nousee, mutta kyllä se saa pomppaa. No niin, mitä se jäpä duunaa? Jäpä pesee tätä liapakekatto-osuutta tässä. Ja kyllä se aika likainen on, mutta missä se suihkepullo? Tässä mun kainalossa. Hyvin näkyy toi raja tossa, mitä sä oot harjannut. Pikkusen eri värinen. Jästäs täällä on kuuma. Mun pitää mennä vaihtaa vähän pienemmät vaatteet. Pitää joo. Joo, nyt on sitten tää joogasalin-rakennus. Eli eikä laitettiin tähän pressu alle ja nostettiin se tänne ylös. Eli tämmönen ratkaisu. Ihan pohjimmaiseksi meillä on täällä tämmönen pressu, mikä tehtävä on pitää vesi pois. Sitten on tämmönen vielä yksi alusmatto. Sitten on tämmöistä 8 mm paksua solukumia. Ja sitten on vielä tämmönen aika paksu tää telttamatto, niin tässä on sitten kiva taaperella, lämmin ja kiva taaperella sitten paljaa jaloa sitä talvellakin. Ja nyt me aletaan laittaa noita verhoja kiinni ja sitten kun verhot, tai siis seinät kun on kiinni, niin sitten me päästään varsinaisesti laittaa tää teltta niinku kondikseen, kun me nähdään, että mihin suuntaan sitten kiristää. Että pitää saada kaikki noi seinät eka kiinni. Periaatteessa teltta pystyisi nyt, mutta aletaan kiinnittää sitä. Tää oli helppo osa vielä tää. Niin oli. Toi ruuvaaminen on sitä kaikista kovinta hommaa. Ja siihen menee aika. 1 000 000 ruuvia ja näin. Joo, nyt alkaa olla niinku teltta kulmistaa ja ylhäältä kiinni ja nyt ei muuta kuin ruuvaillaan näitä. Mulla on tällaisia, koska nyt 5-6 tuumaa pitkiä ruuveja, millä ruuvataan ne tohon sitten lenkeillä noihin kiinni ja sitten vastaavasti sitten tämmösiä 5 tuuman nauloja
on nämä vissiin vähän pidempiäkin 6 tuuman nauloja, niin niillä sitten paikkapaikoin lyödään kiinni. Kyllä näitä tulee julmettu määrä, että tämmönenkin laatikko niin ei tässä hirveästi ylimääräisiä ole. Mut sitten alkaa olemaan teltta pikkuhiljaa paikallaan. Sitten vaan Sanna laittaa noin verhoja paikalle tuo parhaillaan ja sitten vähän sisustetaan sitten kai. Jees. Mutta nyt mä oon käyttänyt sen verran kova maa, että mulla on tässä iskuporrakone. On tossa sitten lainasta vielä toi akkukone, mutta tällä nää nyt on mennyt kans ihan. Pikkasen kivetty ympäriltä nuo pintakivet ja noin. Sitten ei muuta kuin lenkki siihen. Tällä viisi. Pingotetaan se tähän näin. Ei liian kireelle, mutta sillä sopivan kireelle. No joo, palataan takaisin tähän nykyhetkeen eli 9. päivää marraskuuta. Ja me ollaan tosiaan ehditty tässä paikassa nyt ole viikko ja 1 päivä. Eli keskiviikkona silloin alettiin tätä rakentaa viikko sitten ja nyt saatiin se silloin keskiviikkoiltana valmiiksi ja tällaista täällä on. Ja katsotaan nyt vähän tarkemmin tätä leiriä. Eli tämän näköinen paikka. Ja tänne tuli justiin matkailuauto muuten samanlainen N-Maxi kyydissä kuin meillä. Joo, eli auto saatiin kivasti tohon, mahtuu justiin tähän tontille ja leveyttä tässä tontilla on aika kivasti, että sitten kun menee auton taakse, meillähän on auton tällä puolella sitten kaikki noi harmaavesisäiliön tyhjennykset ja Kempsan tyhjennykset, ne on tällä puolella, niin tossa on vielä hyvin metri reilu tilaa tossa tyhjennellä niitä. Ja sitten tässä etupihalle niin ja tänne sivupihalle, niin punkulla on hyvä tila tässä olla ja mennään tänne takapihalle, niin tässä on hyvin, no siellä on pyykinkuivausteellinen, mutta se nyt yleensä sitten jossain tässä, missä aurinko paistaa, on. Ja grillihupussa pizzauunille ei ole vielä löytynyt, pitäisi keksiä joku pöytä, me unohdettiin se yksi meidän pizzauunin pöytä tonne himaan, niin pizzauuni on vielä tuolla auton sisällä, ei ole otettu käyttöön vielä sitä, mutta viikonloppuna varmaan pitäisi vähän jotain pizzaakin tehdä. Mutta tämmönen ihan kiva takapiha tässä sitten, että saa rennosti olla ja näin poispäin. Mutta mennään katsoa tonne teltan sisälle sitten tarkemmin. Aha. Joo, eli tästä tullaan sisälle. Heti sisään tulo oikealla puolella niin on kenkäteline. Me ollaan täällä sukkasilla tai paljaan jaloin tässä. Ja siellä on vähän jumppamattoa ja jumpparullaa ja sitten on noin rahit. Niitä otetaan käyttöön tarpeen mukaan. Ja pistolapio, jos tarvii kaivaa sitten niitä vesiuria. Yksi ekstra lämpäri, sitä ei ole vielä tarvittu kertaakaan. No sitten sisäkäynti, lisäjakkara. Tässä on meidän kierrätyspiste. Eli tuossa kassissa sitten aina kuskataan niin lasi, pahvi kuin muovitkin. Sitten mennään ne sitten lajittelemaan. Sitten tuossa on toi perusroskis. Ja sitten teltan tällä puolella niin on ruokapöytä, tuolit. Ja tuolla on meikäläisen työpiste. Ja siellä on muuten justiin editoinnissa tämä kyseinen jakso, mitä te parasta aikaa katsotte. Eli ihan uunituoretta jaksoa pääsette sitten, tai katsotte. Tänään valmistunut. Joo, pientä jatkojohtohässäkkää tuolla vielä
Sitten tuossa on meidän lämmitin. Tota on kiva käyttää iltasella, kun aurinko laskee, tai sitten aamulla ennen kuin aurinko nousee. Tässä on meidän, no sieltä tuli SodaStreamit pitkin poikin, mutta tässä on meidän kesäkeittiö sitten, missä tehdään ruuat, ja Sanna just loihti meille tuohon lounassalaati, fetasalaattia näyttäisi oleva. Ajattelin tonnikalaakin laittaa siihen kyllä vähän se. Tonnikalaa ajattelit laittaa. Hyvä homma, laita vaan. Ja siinä meni nyt SodaStreamit vähän pitkin poikin, mutta ei se haittaa. Eli meillä on kivenäisvettä juomana, janojuomana siinä ja ruokajuomana tällä erää. Mutta tämmönen setup oikeastaan meillä on täällä. Ja ei mitään. Kiva kun katsoit tämän videon, ja jos tosiaan tykkäsit videosta ja haluat tämmöisiä elämää Espanjassa vlogeja nähdä enemmänkin, niin minkälaista täältä elämä on ja mitä paikkoja täällä on, niin laita ihmeessä peukkuu ylös. Voi laittaa peukku alas, jos ei tykkää näistä tai ei laita peukkua ollenkaan, niin mitä vähemmän peukkuja, niin sitten siitä tiedetään, että ei tehdä näitä sitten, tehdään sitä mikä kiinnostaa. Jees. Mutta muista tilata kanava ja sitä kellon kuvaketta painaa, jos tämmöiset videot kiinnostaa ja haluat nähdä niitä enemmänkin. Kiva. Kiitti. Moikka.